Harri Soininen Helsingin poliisilaitokselta iltaa ja kiitokset Suomen somalimediaverkostolle tästä tilaisuudesta, että pääsin puhumaan Suomen poliisista. Näin Helsingin poliisilaitoksen edustajana, että meillä Suomessa on 11 poliisilaitosta ja minä edustan tätä suurinta täällä Helsingissä. Ja tarkoituksena on nyt hiukan avata kuulijoille sitä, että mitä Suomen poliisi tekee ja mitä me edustetaan. Ja jatkossa vähän toivotaan myös sitä, että tänne poliisivoimiin hakeutuisi myös sitten eri taustasta olevia ihmisiä kantamaan tätä Suomen poliisin leijonaa tuossa hihassaan ja olemaan yksi meidän ammattikuntaa. Et Suomessa poliisi on korkeasti koulutettu. Meillä on poliisikoulu tuolla Tampereella. Se on korkeakoulu, josta valmistuu vuosittain useita poliisia Suomeen. Ja sinne todella tarvitaan nyt eri taustaisia myös mukaan tähän ammattiin. Ja voisi itse kertoa koulusta sen verran, että on äärimmäisen hyvä koulu, on hyvät puitteet, on kaikenlaista mahdollisuutta harrastaa ja erittäin hyvä koulu opiskella, mistä saa korkean opiskelun, mikä antaa hyvän sitten taustan tähän ammattiin. Suosittelen sitä kyllä kaikille. Poliisikoulun pääsykoevaatimuksista sen verran, että joka haluaa poliisikouluun, niin ei tarvitse olla mikään insinööri tai lääkäri tai mikään korkeasti koulutettu, vaan siihen riittää, että on Suomen kansalainen, on suorittanut toisen asteen tutkinnon, eli ammattikoulu tai lukio. Hänellä on ajokortti B-oikeudella ja hän pystyy hyväksytty suorittamaan poliisikoulun pääsykokeet. Eli pääsykokeisiin pääsee periaatteessa näillä 3 ehdolla. Kun ne täyttyy, niin voi hakea poliisikouluun. Yläikäraja ei ole, ainoastaan 18 vuotta ja sitten ehkä 50 vuotta. Mutta kaikki siltä väliltä. Eli jos olet kiinnostunut poliisiammattikorkeakoulun hakemisesta, voit ottaa yhteyttä poliisiin tai suoraan poliisiammattikorkeakoulun verkkosivujen kautta. Tulkaa, ja jos tiedätte jonkun, joka olisi kiinnostunut, niin vinkatkaa tämä sille. Ei muuta kuin opiskelemaan. No niin, jos opiskelu mielenkiintoisessa ammatissa kiinnostaa ja työskentely mielenkiintoisessa ammatissa, niin tervetuloa mukaan. Tervetuloa. Tarvitaan. Yes.